Puhutaan tänään polkupyörän sähköisistä vaihteista. Minkä näköisiä vaihtamismoodeja tämä Shimano DI2-järjestelmä mahdollistaa? Morjesta, morjesta. Sähköinen vaihteensiirto polkupyörässä mahdollistaa paljon muutakin kuin sen ketjun siirtymisen täsmällisesti rattaalta toiselle. Puhutaan tänään Shimano DI2:n sisäänrakennetusta ominaisuudesta eri vaihtamismoodeista. Shimano kutsuu näitä nimellä semi-synchronous shifting ja synchronous shifting, eli voidaan puhua puoliautomaattisesta ja automaattisesta vaihtamisesta. Nämä vaihtamismoodit siis on olemassa sisärakennettuna jo kaikissa nykysukupolven DI2-pyörissä. Ne vaan täytyy aktivoida käyttöön. Ja niitä pääsee myöskin konfiguroimaan tarvittaessa itse, hienosäätämään, minkä rattaan kohdalla tapahtuu mitäkin. Ja sekin asia katsotaan tällä videolla. Eli pyörässä on valmiina kolme vaihtamismoodia. On tämä normaali manuaalinen, sitten on se synchronous shifting, eli automaattivaihtaminen, ja semi-synchronous shifting, puoliautomaattinen. Ja sitä vaihtamisen tilaa näiden kolmen tilan välillä vaihdetaan napilla, joka löytyy täältä junction boxin alapinnassa tässä pyörässä. Se on täällä stemmin alapinnassa, se voi olla myöskin tuo kaapeleissa kiinni, tai se voi olla ohjaan tangon päässä. Mutta jokaisessa nykysukupolven DI2:ssa on tämmöinen vastaavanlainen junction box, jossa on kaksi merkkivaloa, punainen ja vihreä, ja sitten tuo mikrokytki. Oletustilanne sähkövaihteisessakin pyörässä on tietysti se sama, mikä vaijerivetoisissa vaihteissa, että toisella kahvella ohjataan etuvaihtajaa ja toisella takavaihtajaa, ja kaikki pelaa ihan niin kuin ennen vanhaa. Mutta sitten kun me tuplaklikataan, eli painetaan kaksi nopeata painallusta tästä tämän junction boxin alla olevasta mikrokytkimestä, valot välähtää kaksi kertaa merkkinä siitä, että ollaan siirrytty vaihtamismoodiin 1, joka oletuksena on se puoliautomaattinen vaihtaminen. Katsotaan ihan kohta, mitä se tarkoittaa käytännössä, mutta jos sä klikkaat tätä toisen kerran, valot välähtää kolme kertaa merkkinä siitä, että ollaan menty vaihtamismoodiin 2, joka oletuksena on sitten se automaattinen vaihtaminen. Ja vielä kun kerran tuplaklikataan, valot välähtää kerran merkkinä siitä, että se ympyrä on sulkeutunut ja ollaan taas palattu takaisin siihen manuaaliseen moodiin. Näiden vaihtamismoodien merkitys oikeastaan aukeaa sillä videolla, missä puhuttiin voimansiirrosta ja välityksistä, että useamman eturattaan systeemissä niin ne on osin päällekkäin ne välityssuhdealueet, niin tämä näiden vaihtamismoodien käyttö liittyy tähän samaan asiaan. Tehdään vielä yksi tuplaklikkaus, niin päästään siihen shifting mode 1, eli puoliautomaattiseen vaihtamiseen, joka tarkoittaa sitä, että kun me vaihdetaan eturatasta, niin tämä järjestelmä siirtää takavaihtajalla kaksi pykälää vastakkaiseen suuntaan, jotta siitä välityssuhteen muutoksesta ei tulisi liian iso. Tämänkin pystyy konfiguroimaan jälkikäteen, että kuinka monen rattaan yli se hyppää, mutta oletuksena se on kaksi vaihdetta, joka on aika liki sitä, että se olisi tavallaan välityssuhteessa seuraava. Riippuu vähän, millä kohtaa pakkaa ollaan menossa ja tietysti minkälaisilla ratasyhdistelmillä ajetaan, mutta se kaksi pykälää on varmaan ihan paras veikkaus. Eli nyt kun me lähdetään pyörittämään tätä kampea ja mä vaihdan nyt isolla eturattalla, niin se pomppasi myös takana kaksi pykälää isommalla. Kun mä vaihdan edestä pienemmälle, niin katsokaa mitä tapahtuu takana. Se pudotti kaksi pykälää sieltä pienemmälle takarattaalle. Eli tässä on ideana se, että jos ajat semmoisessa loivapiirteisessä maastossa, niin se etuvaihtajan tekemä muutos välityssuhteeseen on niin iso, niin tällä konstilla se voi automaattisesti kompensoida sitä. Sun ei tarvitse sitä silloin käsin tehdä. Mutta niin kuin siinä äsken referoidussa videossa puhuttiin, niin joskus se saattaa olla ihan paikallaankin se isokin välityssuhteen muutos. Ja jos sulla on silloin tämä vaihtamismoodi käytössä, niin sun täytyy sitten tehdä se kompensointi sitten käsi. Mutta tämmöinen mahdollisuus löytyy. Sitten kun me siirrytään täysautomaattiseen vaihtamiseen, niin me käytetään ainoastaan takavaihtajan kahvoja, takavaihtajan nappeja. Etuvaihtajan järjestelmä päättelee itse, tai oikeastaan se päättelee kaiken. Eli me vaan määritellään tuolla napella, että halutaanko me pienemmälle vai isommalle. Eli kumpaan suuntaan siinä välityssuhdetta alueessa me halutaan mennä. Ja tämä itse on miettinyt sen valmiiksi, että kuinka ne välityssuhteet on niin kuin ratasmielessä silloin, kun ne on peräkkäin. Ja
päättelee itse sen ratasyhdistelmän sen mukaan sitten, kuinka me tuolta halutaan, mihinkä suuntaan ollaan menossa. Eli jossain vaiheessa, kun me vaihdetaan pienemmälle, niin se vaihtaakin edestä isomman, mutta kompensoi sen sitten takana, jotta taas se muutos ei tule liian isoksi, vaan me lähdetään sitten sieltä tulemaan taas samaan suuntaan kohta uudestaan. Ja kun me vaihdetaan edestä pienempi eturatas, niin se kompensoi sen ensin takavaihteella toiseen suuntaan, jotta me päästään taas välityssuhden mielessä siihen seuraavalle välityssuhdeportaalle. Mutta tämä selviää, kun katsotaan, mitä siinä tapahtuu käytännössä. Eli kun lähdetään liikkeelle, meillä on pieni eturatas. Vaihdetaan takavaihteesta isompaa vaihdetta niin sanotusti, eli pienempää ratasta. Ja varmaan seuraavalla, kun mä tästä nyt vaihdan vielä yhden pykälän, niin se rupeekin siirtämään edestä isolle ja ottaa pari pykälää pakkia tuo takarattalla. Näin. Ja sitten kun mä painan vielä samaan suuntaan, niin sittenhän se lähtee taas tuo takana eteneen samaan suuntaan, kun oltiinkin menossa. Sama juttu, jos me lähdetään täältä nyt sitten, kun meillä on iso eturatas, on kova vauhti päällä. Vaihdetaan niin sanotusti pienempää, eli isompaa takaratasta. Välitys tihenee. Nyt kun mä olisin vaihtamassa viimeiselle tuolla takana, niin se ei teekään sitä, vaan pudottaa eturattaa. Ja siirtää samalla pari pykälää ketjua takana pienemmälle rattaalle. Eli kun mä nyt vielä painan seuraavan, niin sittenhän se lähteekin vielä jatkaa sitten matkaa tänne isommille takarattaille. Eli se on sorteerannut ne välityssuhteet järjestykseen ja vaihtelee sitten sen mukaisesti. Ja sitten kun me halutaan palata takaisin normaali vaihtamismoodiin, niin sitten vaan tuplaklikataan vielä kerran, valot vilkahtaa kerran ja ollaan lähtötilanteessa uudestaan. Sitten mä lupasin vielä näyttää, miten tämä pystyy konfiguroimaan itse. Eli vastoin yleistä käsitystä sen pystyy tekemään ihan kotikonstein, olettaen, että sulla on tietokone käytössä. Kännykkäappilla se ei onnistu, kännykkäappi vaatii tuon langattoman yksikön tuohon järjestelmään, mutta kun kytketään se perinteisesti piuhalla, eli tämä latausyksikön johto, millä sä normaalistikin ton pyörän akun lataat, niin sen kautta onnistuu myöskin tiedonsiirto. Eli pistetään USB-palikka kiinni tietokoneeseen ja toinen pää sitten tänne polkupyörän tänne junction boxiin, mihinkä sä sen laitat silloinkin, kun se menee lataukseen, niin tän toisen pää. Eli ensin klikataan tuosta, minkälainen pyörä meillä on kyseessä, ja jonka jälkeen se tarkistaa ohjelmistoversion, että on viimeisin käytössä, ja päivittää sen, jos on tarvetta. Sitten kun pistetään täältä connection check, niin silloin se lähtee hakemaan, mitä komponentteja meillä tässä pyörästä löytyy, ja onhan ne sitten yhteensopivat tämän ohjelmiston kanssa. Joo, nyt se huomautti, että lataus menee pois päältä, kun hän ottaa yhteyden sitten tänne tiedonsiirtopuolelle, eli tuon saman liittymän kautta, kun tapahtuu myöskin se akun lataus, niin siinä on tämmöinen huomautus. Nyt se lähtee tunnistamaan, mitä komponentteja hän tuosta pyörästä löytää, ja löysi etuvaihtajan, takavaihtajan, kahvat, tuolla on sitten vielä akku ja sitten tämä junction box. Eli näissä nykypolven Shimano DI2:ssa, niin se pitää olla siis tämän uuden sukupolven akkukin, koska osa siitä toiminnallisuudesta on siellä akussa. Se huomasi, että siellä on vähän päivitystarvetta näissä ohjelmistoissa, myöskin tuolla komponenteissa, niin se annetaan sille lupa päivittää. Nyt se lähti päivittämään kahvaa. Odotellaan hetki, että nämä päivitykset on mennyt lävitte. No niin, nyt kun painetaan, että customize ja sieltä shift mode setup, niin täältä löytyy sitten nämä shifting modet. Ensin se kysyy, että minkä näköiset eturataskampisetti meillä on ja minkälainen pakka takana. Ja tässä näkyy nyt sitten tämä, että tämä oletuksena tämä shift mode 1 on semisynkronous ja shift mode 2 synkronous shifting. Eli ne pääsee vaihtamaan, jos haluaa, mutta ei nyt siihen näe mitään tarvetta. Mennään tällä.
intervallissa ilmeisesti pääsee vaihtamaan sitä, että kuinka nopeasti vastaa, mutta ei nyt tarvetta sille. Mennään seuraavaan ruutuun. Tässä vasemmalla palstalla nyt näkyy se meidän semi-synchronized shifting -asetus, eli kaksi pykälää mennen tullen kompensoidaan takavaihteella, kun etuvaihteja siirretään. Eli tästä alasvetovalikosta sä pystyt sitten valitsemaan, että onko se 1, 2, 3 vai ei ollenkaan. Eli se nolla on tietysti se, mikä siinä normaalisti on päällä, että takavaihtajassa ei tapahdu mitään, kun etuvaihtaja siirretään. Mutta tässä sen saa tosiaan vaihtaa, ja oletuksena se on tuo kakkonen, mikä sinänsä on ihan useimmissa tapauksissa se juuri se oikea. Sitten tässä oikealla palstalla on tämä Shift Mode 2, eli se täysautomaatti. Ja tässä nyt näkyy ne vastaavat nuolet, mitkä oli siinä meidän välityssuhdevideolla. Eli kun sitä vaihtamisnappia vaan painellaan, niin tässä kaaviossa määritetään se, millä rattaalla se hyppää ja mihin. Tästä voi hiirellä ottaa kiinni ja määrätä, miltä rattaalta se pomppaa millekin rattaalle, mutta itse asiassa nämä oletusarvot on tässäkin erittäin hyvät, että mä en nyt niihin sinänsä koske, mutta täältä niitä pääsee muuttamaan, jos haluaa. Tuosta kun painetaan Complete Setup, niin se tallentaa uudet arvot tuonne järjestelmään ja se homma on sitten siinä. Huomauttaa vielä, että jos haluat, että ruvetaan lataamaan tämän liittimen kautta, niin pitää ottaa piho välillä pois irti. That's it. Tämmöisiä vaihtamismodeja mahdollistaa Shimano DI2 ihan vakiona. Sitten jos hommaa langatonta yksikköä ja muuta, niin sitten pystyy vielä rakentelemaan vähän lisää ominaisuuksia. Palataan niihin ehkä sitten tuonnempana, mutta jos tästä oli iloa ja hyötyä ja oli kiinnostavaa kuulla, niin pistä ihmeessä peukku ylös. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ja jos näistä sähkövaihteista tulee muuten kysymyksiä mieleen, niin kannattaa kirjoitella tuohon kommenttikenttään. Ja jos aihe tuntuu kiinnostavalta, niin mä voin sitten vaikka niistä yleisemmistä kysymyksistä niin kerellä ihan oman koosteensa.